Veneilijän talviparatiisi löytyy tänäkin vuonna tammikuun lopulta Düsseldorfista, Saksasta ja Boot-messulta. Maailman suurimpiin venenäyttelyihin lukeutuvan messulla riittää tavaraa 17 hallin edestä. Käytäväkilometrejä on noin 47, eli käveltävää ja nähtävää riittää useammaksi päiväksi. Me valitaan tästä pieni kavalkaadi parhaita uutuusveneitä katsottavaksi tälle videolle. Yksi tämän vuoden Düsseldorfin venemessujen herkkupaloja on kolmen englantilaisverkin kolmiottelu oikeastaan. Eli täällä on esitelty uutena Sea Linen C530, Felenin Squadron 53 ja tämä Sunseeker Manhattan 52. Numero ei tässä tapauksessa kannata tuijottaa liian tarkkaan. Vene on melkein 60 jalkaa pitkä ja tilatkin vaikuttaa 60 plus luokkaa kuuluvilta. Englantilainen Felen kuuluu moottoriveneilyn ikonisiin brändeihin. Valitettavasti merkki ajoutui pari vuotta sitten ongelmiin, mistä noustiin viime vuonna uuden omistajan voimin.
Samalla julkaistiin sopimus hollantilaisen teknisen tuotekehitystoimiston kanssa sekä italialaisen muotoilijan kanssa. Täällä Düsseldorfissa ensiesittelyssä oleva Squadron 53 on ensimmäinen uuden aallon feeleini. Käydään katsomassa, miltä vene näyttää. Sisätilojen osalta tämä Squadron 53 on varsin vakuuttava laite ja palauttaa Feelainin maineen viimeisen päälle laadukkaana ja yksityiskohdiltaan kohdeltaan hiottuna mallina. Tilaratkaisun kannalta ehkä oleellista on se, että valittavana on useita eri versioita, etenkin Pentherin osalta. Tämä messuyksilö, niin tässä on Pentheri tuolla alhaalla, mutta vaihtoehtona Pentheri voi saada myös tähän kansisalonkiin, joko tähän etuosaan tai tuonne peräosaan, mistä se palvelee hyvin myös avotilaa. Ja molemmat nämä yläpentterin ratkaisut saa vähän isompina tai pienempinä versioina tarpeen mukaan. Myös makuukajuttajan määrä on valittavissa 3 tai 4 makuukajuuttaa, lisäksi optiona vieras kapteenin kajuutta tuonne perään avotilan alle. Tämä messuvene on 3 makuukajuutan versio ja tietysti suurin huomio menee tälle omistajan kajuutalle, joka on keskiveneessä ja hyödyntää veneen rungon koko leveyttä. Tässä koko luokassa pari vuoteen ympärille riittää jo hyvin seisomakorkeutta, 190 senttiä vähän ylikin on tässä seisomakorkeutta. Viimeistely on täälläkin ihan viimeisen päälle, kaikki kunnossa. Galeonin tuotekehitysosasto suoltaa uusia malleja kiivaaseen tahtiin. 2017 vuoden uutuus on 360 Fly, mikä tulee mielenkiintoiseen noin 11-metristen 300 000 euron matkaveneiden luokkaa. Galeonin tapaan tästäkin uutuudesta löytyy paljon mielenkiintoisia uusia yksityiskohtia ja poikkeuksellinen 3 makuukajuntain tilaratkaisu tässä koko luokassa.
Aksopaariston parissa vuodessa muodostunut varsinainen hitti. Se on yksi nopeimmin kasvavia venevalmistajia Euroopassa. Ja näyttää vahvasti siltä, että Aksopaarista tulee myös ensimmäinen suomalainen venemerkki, mikä pystyy vallottaa vähän isommassa mittakaavassa myös Yhdysvaltojen markkinoita, mikä on maailman isoin venemarkkina. Täällä Düsseldorfissa uutuutena esitellään 37 SC. Periaatteessa vene on ennallaan verrattuna tuohon 37 aikaisempaan kabinmalliin. Oleellisen ero on tuulilasi, joka tässä SC:ssä on perinteiseen tapaan kallistettu, kun tuossa edeltävässä kabinissa on semmoinen pystylasi, mikä tuo monelle vähän työvenemäisyyden mieleen. Nyt päästään niin kuin tänne huvivenepuolelle vielä vahvemmin ulkonäkin kanssa tämän loivemman tuulilasin kanssa. Sano on viime vuosina uudistanut ja kasvattanut Leader Sportcruiseriansa mallisarjaa. Ensin tuli 40-jalkainen, sen jälkeen 36, seuraavaksi 46. Nyt on vuorossa pienempi pää, eli uusi 30 ja uusi 33. Nyt ollaan 33S, eli HT-katolla varustetus, mutta perästä avoimessa Leaderissä. Huomioarvoista on tämä todella tilava sohva. Sisältäkin löytyy muutama näppärä uutuus. Tutustutaan ja katsotaan tarkemmin.
erilaiset crossoverit on automaailmassa iso muoti-ilmiö ja niin ne on tavallaan myös veneissä. Täällä Düsseldorfin messuilla yksi mielenkiintoisimpia tämmöisistä crossover-tyylisistä veneistä on Sirene uusi 320 Sundancer. Tässä veneessä yhdistyy ihan fantastisilla tavalla sportcruiserin, daycruiserin, bowriderin ominaisuuksia. Koko venekin on aika iso, 10-metrinen vene, joten sekä kansitilaa, ulkotilaa on todella paljon ja ennen kaikkea ne on varsin mielenkiintoisesti ja mukavasti toteutettu ja kajutastakin löytyy yllättävän hyvät tilat. Jos 10-metrinen 320 Sundancer tuntuu liian isolta, niin on Sirenellä vähän uudempaa, vähän pienempääkin uutuutta tarjolla, eli 230 Sunsport. Tulee mielenkiintoisen noin 7-metristen daycruiserien luokkaan. Suomessakin ihan myyntitavaraa myydään paljon koko luokan veneitä. Katsotaan, mitä Sirenellä on annettavaa tähän koko luokkaan. Bayliner on suunnannut Element-mallisarjansa ennen kaikkea ensiveneilijöille. Tämän vuoden uutuus on Element 7, eli lähes 7-metrinen malli tähän mallisarjaan. Hinta on sopiva, tilaa on paljon, kaikki edellytykset isommankin porukan päiväretkiveneeksi. Kyproslaisen Carnicin uutuus on SL600-malli, tämmöinen 6-7 metrin tavallaan daycruiserien luokkaan tuleva uutuus. Toisin kuin monen muut valmistajat, Carnic luottaa yhä edelleen tämmöiseen avo-ohjaamolliseen, keulakajuutalliseen, mutta vuokaraan kannella varustettuun veneeseen, eli mistä pääsee omaa kulkuväylää kävelee koko tuon keulan ympäri.
Ranskalainen sano on veneteollisuuden jättejä ja mallisto on äärettömän laaja. Cap Camarat-mallisarjaan kuuluu 3 erityyppisiä veneitä, uusimpina Bowriderit, millä pyritään hyvin vahvasti myös Pohjoismaiden markkinoille. Tällainen 5-6 metriset Bowriderit on äärettömän suosittuja venetyyppejä myös Suomen markkinoilla. Sanon uutuus on 5.5 Bowrideri, eli 5,5 metrinen Bowrideri tuttujen kotimaisten merkkien kilpailijaksi. Veneet on pienemmänpään moottorivenemalliston uutuuksia. Malli vuodelle 2017 kuuluu uudistetut Antares 7 ja 8 sekä Barracuda 7. Tähän Barracuda 7 on saatu ehkä kipeimmin kaivattu parannus, mikä on lisää tilaa tähän ympärikävettävään hyttiin. Aikaisemmin käytännössä oli 2 hengen vene, eli 2 oli istumapaikat tässä ohjaushytissä. Nyt tarjolla on 2 versiota. Tämä messulla oleva 3 oven versio, missä on takaovi ja pikku penkki tässä ohjaamon penkkien lisänä. Toinen vaihtoehto on 2 oven versio, missä on vain sivuliukuovet ja perässä tässä poikittainen sohva, eli tänne kajuttaan saadaan matkustaa 5 henkeä säältä suojaa. Täällä joskus aikaisemminkin tulla sanottu, että Amerikassa kaikki on suurempaa, mutta niin se on myös veneissä. Jenkkivalmistaja Monterey lyö pöytää 37-jalkaisen Bowriderin. Tilaa kerrassaan riittää, mutta kannen altakin tuolta pulpettien altakin löytyy aika mojova yllätys. Thank you.
Virolainen Alunaut hakee markkinoita Alivoin alumiiniveneilleen sekä Keski-Euroopasta, Suomesta viime syksynä aloittaneen uuden maahantuojan avulla. 2017 uutuus, yksi niistä on 18-jalkainen keskipulpetillinen täysalumiinirakenteinen malli, mikä esiteltiin täällä Düsseldorfissa. Smartliner tekee Puolassa yksinkertaisia juu, vähän pelkistettyjäkin juu, mutta myös hyvin edullisia veneitä. 23-jalkaiseen runkoon saadaan täällä Düsseldorfissa uusi versio Passenger, missä on mahdollisimman lyhyt keulakansi, ohjaamoskuppipenkit ja sen jälkeen rivipenkkejä. Tähän mahtuu vaikka isompikin perhe veneilemään. Bavaria esittelee muskeleitaan täällä kotimarkkinoilla peräti neljällä uudella 40-jalkaisella mallilla. On kaksi eri mallisarjaa, E40 ja R40. E40:stä nähtiin viime vuonna sedan-versio, tänä vuonna tulee uutuutena myös Flybridge-versio. R-sarjasta puolestaan esiteltiin viime vuonna Flybridge-versio, tänä vuonna tulee isolla kattoluukulla oleva coupé-versio. Aloitetaan tästä E-sarjalaisesta, joka on siis uppoma kautta puoliliukuva runkoinen vene, mahtavat tilat, pientä purjevenetyyliä ehkä sisustusratkaisusta. Katsotaan vähän tarkemmin. Tämä R40 Coupé on sitten aika erilainen peto kuin tuo E40 Flybridge. Nyt ollaan perinteisessä 40-jalkaisessa liukuvarunkoisessa matkaveneessä. Kaksi isoa sisäperämoottorit, sisäperädieseliä konehuoneessa ja täysleveä omistajan makuukajuutta tuossa keskiveneessä.